Tervehdys. Tässä olisi nyt pientä puuhaa varsinkin meidän Prime Fightersin junioreille, mutta miksei myös aikuisille. Muutama viikko vielä ennen kuin kausi käynnistyy ja pitäisi vähän taitoa pitää yllä, niin pieniä koordinaatioharjoitteita. Ensimmäinen yksinkertainen, kun tietysti kesä, tehdään pihahommia, niin mulla on ollut tämmöiset rukkaset. Niin kuin naamasta näkyy, vähän on kirves heilunut tässä alkulämmittelyksi. Ja nyt ensimmäinen harjoite on se, että mä pidän sitä tuolla etukädessä. Tää on tuttu treeni tuolta salilta. Ja nyt mun pitäisi, ilman että mun käsi kääntyy alaspäin, vaihtaa kättä. Eli tosta se irtoo, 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 tosta se irtoo. Noin. Ja tässä voi käyttää nyt sitten tennispalloa, ihan mitä hyvänsä palloa. Ja niin kuin kysyttiin, junnutreeni voiko tämän tehdä uima-altaassa? Ehdottomasti voi ja jopa suosittelen. Pam, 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 pam. Muutama vinkki. Jos sä seisot kovin suorassa näin ja sä yrität nyt täältä tehdä tätä, niin nyt tapahtuu helposti kolmannella kerralla näin. Ja tää ohjaa sua siihen, että sä hakisit vähän sitä kyyryä ja vähän vatsalihaksista jännitystä, niin sen jälkeen tää rupeaa menemään helpommin. Muista, epäonnistuminen on enemmän kuin sallittua. No sit kun tää toimii, niin sit voidaankin mennä siihen, että joko itse heitän ja otan kiinni, mutta yksi sääntö on se, että käden pitää olla tällä tavalla ylöspäin. Tällaista kiinniottoa ei nyt tässä harjoitteessa sallita. Eli mä heitän, pam, kiinni. Mä heitän, pam, kiinni. Mä heitän, pam, kiinni, taas ja kiinni. Nyt kun on tämmönen hanska tai vastaava, niin täällä pääsee vähän fuskaamaan, koska voi pitää käden auki ja ottaa mistä hyvänsä reunasta kiinni, mutta se on ihan sallittua. Ja paljonko ne pitää tehdä? Jos joka päivä tekee vähän, niin sehän riittää ihan hyvin siitä. Se on semmoinen meidän lyöntiharjoitus. No sitten tasapaino ja potkut. Ja nythän näissä on se, että me monesti tehdään potkuja sillä, että mä nostan täältä koko jalkaa ja mä unohdan, että mun pitäisi käyttää sitä vatsalihasta siinä hommassa. Ja tää seuraava harjoitus on nyt tehty siihen, että missä mä harjoittelen sitä kehonhallintaa, tasapainoa ja jalanhallintaa. Ja mä teen tässä 2 potkua. Mä vähän näytän vinottaa, koska kun mä käännyn tänne taaksepäin, niin sitä ei oikein tuosta suorasta kulmasta näy, mutta ajatellaan, että mä potkasen jalan tohon eteen. Eli mä tuon jalan tohon. Ensimmäinen on vaan se, että mä pysyn siinä. Ja nyt kun mä vedän sen taakse, pam, niin mä samalla nojaan ja nyt mä käännynkin sen sivuttaen. Ja sen jälkeen, kun päästään siihen juonesta kiinni, tonne, tonne, takas ylös, tonne, tonne. Ja tässä kohdassa tapahtuu se, että nyt kun mulla on polvi ylöspäin, varpaat ylöspäin. Siinä vaiheessa, kun mä vedän hartian taakse, mun jalka kääntyy, huomaa, että mun tukijalka kääntyy. Työntyy ja takaisin. Erittäin hyvä tasapainoharjoitus ja voi tietysti tehdä molemmilla puolilla. Ja niin kuin mä juniorille lupasin pari viikkoa sitten, kun jäättiin kesätauolle, että mä nyt sitten mittaan nämä teidän liikkeet. On siis 2 juttua, mitä piti harjoitella. Tai 3. Yksi oli tämä. Yksi oli tämä. Ja 3. oli tämä. Tämä. Ja tämä. Okei. Ei muuta kuin treenaamaan ja muutaman viikon päästä sitten kovalla innolla taas tatamille.